Tervetuloa Heidin kädenjälki podcast-osion pariin. Viime kerralla tutustuttiin osteopatian kiehtovaan maailmaan. Nyt hypätään käsityöyrittäjyyden maailmaan. Tapasin Visavuoren Nikon tammikuun alussa. Oltiin juuri toivottu syksyn ja joulun alusajan myyjäisruljanssista. Tämä alkuvuosihan on käsityöyrittäjälle hyvää aikaa tehdä uusia tuotteita. Itselläni tähän kuuluu myös toki inventaarion tekeminen sekä kirjanpidon valmiiksi saattaminen. Mutta sormet syyhyää jo tekemään kaikkea uutta ja mieli ideoi uusia tuotteita. Niko on myös näkövammainen ja toki näkövamma tuo hiukan omia haasteita yrittämiseen ja käsityöläisyyteen. Mutta kuten tuutte huomaamaan, niin näkövamma ei missään tapauksessa ole este yrittäjyydelle eikä käsityöläisyydelle. Istutaan täällä Iiriksen aulassa Nikon kanssa ja meitä yhdistää käsityöyrittäjyys, joten tämänkertaisessa jaksossa puhutaan käsitöistä ja käsityöläisyydestä. Kerroksä sä ensin, Niko, vähän, että kuka sä oot ja mistä sä oot ja mitä sä teet? Joo, eli mä oon Niko ja Sweep House on tää yritys, jonka nimissä sitten teen näitä Annan silmät -käsitöitä. Ja itse asiassa nyt kun eletään tässä vielä tammikuuta, niin 2 kuukauden päästä tulee 5 vuotta siitä, kun rupesin tekemään näitä niin kuin ihan nyt yrityksen kautta sitten erilaisia harjoja ja ekopärekoreja ja mehiläisvahakynttilää ja tällaista erilaista, mitä nyt sitten ikinä tunnenkaan pystyväni tekemään ja opettelemaan uutta. Mistä sun innostus käsitöihin lähti? No siis mä oon ehkä niinku siinä mielessä vähän ehkä erilainen, että mä joskus 10-luokalla, kun mulle esiteltiin niinku näitä tyypillisiä näkövammaistaitoja, mitä on siis hierojan työt ja käsityön tekemiset, niin mä silloin ajattelin, että minähän en näitä niinku rupea ikinä tekemään, että se on niinku, että kaikkea muuta voi kyllä, mutta en näitä. Mutta sitten siinä kävi vähän silleen, että mulla on glaukooma ja kaihi ja no ne ketkä tietää ja ne ketkä ei, niin ne on siis tällaisia niinku silmäsairauksia, jotka on eteneviä. Eli jossain vaiheessa, kun mä olin tehnyt vaikka mitä muita duuneja, mulla oli jo ollut ohjelmatoimistoalan yritys 7 vuotta ja mä olin sen jossain vaiheessa haudannut sitten jo, kun ei enää levyjen soitto kiinnostanut ja muuta, niin sitten mä olin siinä jonkin aikaa tehnyt kiinteistöpuolen hommia, mutta sitten mä huomasin, että ei oikein niinku näkö taida riittää niihin hommiin. Ja sitten kuulin, että täällä Iiriksessä olisi tämmönen niinku Ura käsillä -hanke, missä opetellaan tekemään kaikkea käsillä. Ja koska siinä kiinteistöpuolen hommissa oli jo niinku tullut sit tutuksi jollain tavalla niinku se sellainen käsillä tekeminen ja sellainen, niin mä sit ajattelin, että oiskohan se nyt sit se seuraava homma. Eli se ei enää tuntunutkaan niin vastenmieliseltä kuin siellä 10-luokalla. No ei se joo, ei se sitten enää. Ja sitten tietysti se, että kun se nyt on se karu fakta, että on aika vaikea niinku työllistyä avoimilla markkinoilla ja
ensin se ehkä niinku oli semmoinen, että piti löytää joku uusi harrastus ja sitten kun huomasi myöhemmin, että sillä on niinku kysyntää niillä tuotteilla, mitä tekee, niin sitten teki itselleen niinku liiketoimintaa. Niin sullehan sitten oli yrittäjyys jo aikaisemmasta sitten tuttua, että se ei ollut sulle täysin hyppi tuntemattomaa kuitenkaan sitten, että tiesit jo mitä yrittäminen on. Joo, toki täytyy silleen muistaa, että niinku, muistaakseni heti kun 10-luokalta pääsin, niin silloin perustin sen ohjelmatoimiston ja se oli nimenomaan tiskiukkapuolella toimittiin ja laitevuokrajuttuja tehtiin, niin kyllä mä siinä samalla yritin opiskellakin merkonomiksi, mutta se ei ehkä ollut paras kombo sitten yötyöt ja opiskeluni. Mutta että mä nyt sitten jotenkin vaan ajattelin, että se on ehkä silleen aika luonteva tapa mulle sitten tehdä sitä juttua, että jos ei kukaan muu niinku työllistä, niin sit pitää yrittää työllistää itse itsensä. Näin se kyllä vähän tahtoo olla. Niin. Ja jotenkin tuntuu, että se vielä korostuu ehkä sitten täällä niin sanotusti vammaispuolella, että kun vammaisena on vaikea saada töitä alalta kuin alalta, niin sitten jos on mahdollista, niin se yrityksen perustaminen on ehkä sitten se keino, millä sitten siihen työelämään pääsee kiinni. Joo, näin se on. Urakäsillä kurssit oli mullakin aika iso semmoinen ponnahduslauta siihen käsityöyrittäjyyteen, että mähän olin aikaisemmin jo niin kuin hieroja ammatiltani ja sitten sitä kautta kun niitä käsitöitä rupesin tekemään enemmän ja enemmän, niin tuli sitten se hetki, että piti laajentaa sitä yritystoimintaa, tai siis se tuntui järkevältä ratkaisulta, kun se rupesi sitten nappaamaan niin ison osan siitä arjesta ja niitä tuotteita alkoi tulla niin paljon, että niistä piti päästä myös eroon. Niin kätevästi, niin, joo. Kyllä. Joo. Ja sitten kyllähän sä oot uskottavampi, kun sulla on ihan yritystoiminnan alla se sun käsityömyyntikin, niin kyllä se lisää sitä sellaista uskottavuutta ja varteenotettavuutta. Joo, ja sitten kun sulla on nimenomaan se oma merkki siinä ja tavallaan se, että ihmisetkin huomaa, että sä teet sitä tosissaan ja se, että et sä voi loputtomiin niin kuin sukulaisille ja kaikille kylän miehille ja naisille lykkää niitä sun tekemiä juttuja, että osta tästä, nyt sä oot halvalla tai sitten työntää puoliväkisin jotain pesuharjaa tai kynttilää, kun niillä on jo edellisiäkin tuotteita siellä parilaatikollista, niin se on käytännössä se on ainoa vaihtoehto, että jos tosissaan tekee. Sä oot nyt 5 vuotta, sanoit, että tulee 5 vuotta täyteen, niin ollut käsityöyrittäjä. Ja sä teet paljon näitä harjoja, ekopärettä. Mistä on niin kuin valikoitunut nämä tuoteryhmät sun valikoimaan? Tai siihen, että sä oot voinut niitä nimenomaan tekemään? No oikeastaan puhtaasti siitä, että silloin tämä Urakäsillä-hanke, niin se ensimmäinen, mitä opetettiin, oli se harjojen teko. Ja koska on tämmöinen hyvin vaatimaton persoona, niin mun ensimmäinen harja oli tommonen 50 senttiä pitkä lattian siivousharja. Okei, sulla on samoja oireita kuin mulla, että heti aloitetaan jostain niin hiukan haastavammasta tai työläämästä. Joo, se oli puoliksi vahinko ja no tietysti mä halusin jonkun semmoisen, niin millä mä itsekin teen jotain sen kurssin jälkeen. Ja se nyt sitten sattuu olemaan se, mitä tarvii sillä hetkellä. Ja Ekopärässä sitten tuli oikeastaan mukaan, että meillä oli semmoisia iltakursseja, kerran viikossa 3 tunnin kurssit ja se harjanteko niinku oli muuten kivaa hommaa, mutta tietysti kaikesta tulee tylsää, kun sitä tekee paljon. Niin
sitten ikään kuin halusi itselleen harrastuksen vielä siihen sivuun ja silloin sitten sattui olemaan se muovipäre. Se on jännä, miten käsitys ainakin itse huomaan sen, että kun jotain asiaa tekee paljon, niin siitä tulee jotenkin hirveä tarve tai halu tehdä jotain toista. Että itse mä en ainakaan pysty siihen, että mä tekisin aina sitä samaa. Että mä tekisin aina jotain teealusia keramiikassa tai mä pyörittelisin mehiläisvahakynttilöitä. Musta on ihanaa se, että kun voi vaihdella aina sitä, mitä tekee, mutta se tuo siis sen toisen puolen, että sitä tuotevalikoimaa on ihan hirveästi. Joo, ja käytännössä sulla täytyy myös olla sitä, että on tietysti niitäkin, ketkä tekee vaan sitä yhtä ja ainoutta tuotetta, mutta se on myös myynnillisesti se, että jos haluaa menestyä, niin aika vaikeaa se on, että jos tekee pelkästään niin kuin 3 erilaista harjaa tai vaikka tekisit 10 eri harjaa, niin se on kuitenkin tosiasia, että aika paljon pitää nykypäivänä olla tuotteita, että kun lähtee tonne markkinoille myymään, niin ihmiset haluaa, että on sitä valikoimaa. Se on vähän sama kuin sä menet isoon markettiin ja jos siellä on karkkipuolella pelkästään 3 eri sekoituskarkkipussia, niin sit sä menet toiseen myymälään ja koska sä oot tottunut siihen, että sitä valikoimaa on. Ja se sama koskee myös meitä käsityöntekijöitä. Joo, nykyään on se, että joka niin kuin marketin hyllyt, siellä on ne valikoimat ihan järkyttävän laajoja. Ja sitten on, niin kuin, on varmasti se ajatus siitä, että no voi vitsi, että mites tuolla on noin vähän tätä valikoimaa, jos sitten on vaan sitä 2-3 asiaa siellä. Että kyllä itseällä ainakin tuppaa vähän olemaan se, että joutuu suorastaan niin aina miettimään sitten, että mitä tuotteita ottaa mukaan, kun sitä on niin paljon, ettei taas millään kaikkia ei voi ottaa mukaan. Sitten pitää jotenkin olla se kristallipallo jonkinnäköisessä hallinnassa, että mitkä tuotteet tässä tapahtumassa vois mennä. Ja sehän menee välillä sitten ihan onnistuneesti ja välillä sitten vähemmän onnistuneesti sitten se arvailu. Joo, ja se on myös, niin kuin, ainakin mulla se on vuoden ajasta kiinni, että mitä menee eniten ja niin kuin, tietysti se on paikkakuntakohtaista. Ja siinä on niin kuin aina monessa, että jos tietää, että on vaikka tietyn ikäistä väkeä enimmäkseen, niin sekin on yksi osatekijä, mikä sitten vaikuttaa siihen, että mitä pakkaa eniten mukaan. Mutta että se on niinku yllättävän vaikea sillä tavalla, että kun moni ajattelee, että no eihän siinä mitään, että otat vaan kaikkea mukaan, mutta kyllä siinä pitää niinku joku järki olla ja mielessä on ainakin joku peruste sille, että miksi sä jätät tietyt tuotteet just tästä tapahtumasta pois ja miksi sulla on just nämä. Et joko se perustuu siihen, että mitä sulla on aikaisemmin mennyt just siinä tapahtumassa, tai sitten se on puhtaasti vain intuitio. Miten kun sä näkövammaisena tuolla tapahtumassa kiertelet, niin kerroksä sä vähän siitä, että miten se tapahtuu, miten se näkövamma vaikuttaa siihen sun toimimiseen siellä tapahtumissa? Joo, sehän on se on aika iso osa tietysti, miten se vaikuttaa, että itsellä kun ei ole ajokorttia, niin tietysti siinä sä tarvit avustajan, jolla on ajokortti ja joka on sitten niinku, mitä se nyt voisi sanoa, jolla on niinku jonkinlaista uskallusta ajaa sitten tällaista pakettiautoa, että se ehkä joillekin tuntuu hassulta, mutta kaikki ei niinku, että vaikka se ajokortti on, niin kaikki ei sitten ehkä uskalla ajaa pakettiautoa esimerkiksi, että jos ei sellaista ole koskaan tarvinnut ajaa.
Mutta joo, sen pakettiauton ajamisen lisäksi niin sitten on tietysti niinku, on se, että tarvii sitä ihan perusopastamista ja jo niinku paikoissa, että minkälainen paikka on sitä kuvailua ja ainakin mä tarviin niinku noissa, kun on näitä kaiken maailman maksuohjelmia tämmöisiä, niin mä oon todennut, että jos mä itse niinku etsisin tuotteita niinku mun maksuohjelmista, niin se olisi niin hidasta, että se asiakas kyllästyisi ja lähtisi pois, niin se on helpompaa, että se avustaja sitä auttaa tämmöisessä. Tarvitsetko sä apua siinä niin kuin tavallaan asiakaskontaktin niin kuin muodostamisessa vai pystytkö sä niin kuin hoitaa sen täysin itsenäisesti? Vai tarvitsetko sä vähän vinkkejä sieltä, että hei, nyt on asiakkaita tai... Joskus. Siis esimerkiksi viime keväänä oli muutama tapahtuma oli sellainen, että myyntipaikka oli sellainen, että se auringon valo niinku tuli sellaiselta suunnalta, että mä en vaan nähnyt, että tuliko siihen niinku joku siihen tiskille vai ei. Ja tietysti sit se myös riippuu aika paljon omasta vireystilasta, että riittääkö tavallaan niinku, pystyykö tavallaan koko ajan niinku skarppaamaan siihen, ja keskittymään, että siinä sä huomaat ikään kuin, että siihen tulee joku. Siinä niinku, missä ehkä joillakin ihmisillä sitten, joillakin, jotka näkee, niin menee sitä aikaa tai niinku menee sitä energiaa siihen, että ne itse ajaa sinne ja muuta ja niillä on 10 hommaa siinä, niin ainakin mulla menee sit siihen niinku sitä energiaa, että pitäisi niinku yrittää pysyä skarppina, että jos huomaat jonkun asiakkaalta näyttävän varjon tai jonkun sen tyyppisen, niin niinku sellaiseen kaikkeen. Ja sitten tietysti se, että pitäisi koko ajan muistaa, että tavallaan se niinku, kun jos normaalisti näkis, niin sä pystyisit tarkistamaan vaikka jonkun, että mistä materiaalista joku tuote on tehty. Ja voit kertoa siitä ummet ja lammet, kun katsot vaan jostain muistikirjasta, mutta sitten sun pitää niinku, nyt kun sitä enää, niin sitten sun pitää niinku tavallaan käyttää muistikapasiteettia sellaiseen. Joo, mä oon itse samaa mieltä, että se on itse asiassa yllättävän kuluttavaa, kun siellä myyjäistapahtumassa on. Mulla on sillä lailla vähän erilainen tilanne, jos sitten kun mä en näe ollenkaan, mä en näe edes sitä valoa. Eli mä todellakin tarvitsen sen avustajan siihen ottamaan sitä kontaktia siihen asiakkaaseen. Mä oon taas hirveän huono siinä, että mä vaan kälkätän siinä, että täällä nyt olisi näitä töitä, että oli siinä ihmisiä tai ei. Että jotenkin mulla itselläni on varmempi olo, kun mä tiedän, että onko siinä oikeasti ihmisiä vaiko ei. Ja sit kuitenkin pitää koko ajan itsekin tietenkin kuunnella ja olla niinku skarppina aloittamaan puhumaan ja odottaa sitä avustajan viestiä, että nyt siellä on niitä ihmisiä tai ei ole ihmisiä. Niin ne on yllättävän kuluttavia päiviä. Sen takiakin, kun sä oot siellä härinässä ja se vaatii todellakin sitä keskittymistä ja muistia, että kun et voi luntata mitään oikeastaan, niin pitää tulla sieltä päästä, että mistä mikäkin on tehty tai muuta. Ja mulla oli pitkään se, että jotenkin mua aina hävetti, että jos siitä sit yhtäkkiä katosi se asiakas ja mä en huomannut sitä, että mä vaan jatkoin sitä myyntipuhetta, mutta se tuntuu jotenkin nololta. Joo. Mutta sitten mä jossain vaiheessa niinku päätin sen, että niinku fuck it, että ei voi niinku, että okei, jos se katoo siitä, niin sit se on vaan näin, että kyllähän sitä muutenkin välillä tulee
puhuttua itsekseen. Kyllä. Että niinku, ja sitten sen saattaa kuulla joku muu, joka siinä niinku on lähistöllä tai jotain. Että ei se nyt niinku ole näitä maailman suurimpia juttuja, että miksi kannattaa käpertyä nurkkaan ja häpeämään. Ei. Niin ehkä semmoinen tietynlainen armollisuus itseä kohtaan on, missä niinku ainakin mulla riittää jatkuvasti sitä oppimista, että moni kaveri on sanonut, että mä oon hyvä piiskaamaan itseäni jatkuvasti, että kyllä mä sen ehkä jollain tavalla allekirjoitan. Vaikka sitä ehkä aina niinku ulospäin näytä, mutta Mä muistan itse aikana, kun mä pelasin maalipalloa, niin mä olin hyvin itsekriittinen ja tavallaan, että jos mä tein pelissä vaikka päästin yhden maalin, mutta pelasin muuten hyvin, niin se, mikä mulle jää mieleen siitä pelistä, on se, että mä oon päästänyt sen maalin. Mutta sitten taas käsityöpuolella on huomannut sen, että pikkuhiljaa siis on vaatinut harjoitusta tässä reilun 10 vuoden aikana, mitä mäkin olen niitä nyt tehnyt, niin se, että uskaltaa sanoakin ääneen sen, että tämä on hyvin tehty ja mä oon tähän oikeasti tyytyväinen. Ja myös sitä itsensä, niin kuin sitä armollisuutta itseään kohtaan, niin mun mielestä tämä käsityöala on ollut aika hyväkin opettaja myös siinä asiassa. joo, on se ja se varmaan tietyllä tavalla se semmoinen, niinku, että kukas kissan hännän nostaa pöydälle, jos se kissa itse tyyppisesti, että se on ehkä koodattu suomalaiseen sielun maisemaan jotenkin, että se on hirveän hauskaa, että mun mielestä jotenkin nuoremmat ihmiset uskaltaa jotenkin kehua enemmän itseään ja on ehkä jollain tavalla itse varmempia ja sellaisia, mutta kyllähän tämä käsityö tosiaan opettaa siinäkin olemaan sitten niinku tyytyväinen siihen, mitä sä saat aikaiseksi. Joo, ja siinä myyntitilanteessa, myyntityössä tai siinä, kun sä esittelet niitä tuotteita, niin pitää uskaltaa puhua niistä omista tuotteistansa. Ja niin kuin jotenkin myös niin kuin ottaa vastaan se mahdollinen kehu siitä työstä, eikä sitten olla vaivautunut, että joo, kyllä se on varmaan ihan, joo. Että niinku, et myös niinku oikeasti niinku osata niinku myös nauttia siitä palautteesta. Toki myös kritiikistä ottaa opiksi ja sitten niinku mahdollisista tuotekehityksistä niin lähtee niinku miettimään, että onko, tai että jo tuotekehitysehdotuksista lähteä miettimään, että onko niistä todellisesti sitten mahdollisuus kehittää sitä tuotetta vielä paremmaksi. Joo, ehdottomasti. Ja se, että tämähän on niinku tietyllä tavalla sellaista, niinku, kun tuolla jossain oot myymässä, niin tämähän on niinku, mitenkäs se nyt, niinku, ettei tule bännejä sulle eikä muutenkaan YouTubessa, niin Erika Wigmanilla on tämä uusi biisi tää myynnissä, missä on tämä vikalaini, niin et onhan tää semmoista tietynlaista niinku itsensä kauppaamista ja sellaista niinku, että koska jos et sä tee sitä, niin se on niinku pois sun tuloksesta. Täytyy niinku suorastaan raivokkaasti niinku kehua itseään ja niitä tuotteita. Joo, se on ainakin itselle ollut semmoinen iso opettelun paikka, että uskaltaa tehdä sen. Sitten kun jotenkin haluaisi olla myös niin, että ei olisi sitten liian tyrkky ja liian sellainen niin kuin päällekkäyvä, että osaisi tehdä sen sillai sopivalla tavalla ja jotenkin sillä lailla, että se asiakkaan kiinnostus herää niin kuin jotenkin sillai ei sen kautta, että mä oikein tyrkyttämällä tyrkytän sitä jotain tuotetta, vaan että niin kuin jotenkin, että se
havahtuu siihen, että hei, että tuollahan onkin mielenkiintoinen tuote, haluanpa tuosta tietää lisää ja kenties ostaa sen. Joo, ja sitten siinä on sellainen hiuksen hieno ero kuitenkin siihen, että ne asiakkaat ostaa tavallaan sen niinku sen takia, että se on hieno tuote ja käyttötuote, kun sitten se, että ne tavallaan ostaa sen säälistä, kun sä oot tavallaan näkövammainen myyjä. Niin se on ainakin ollut itselle sellainen, mitä tavallaan niinku pyrkii välttämään, että sellainen niinku sääliostaminen. Mutta on mä kyllä on sitä mieltä nykyään, että säkin myyt käyttötuotteita niin kuin minäkin, niin ihmiset ostaa niitä käyttötuotteita. Jos ne ei tarvi, niin ei ne nykypäivänä ostaa. Tämä on kuitenkin sellainen taloudellinen tilanne nykyään kaikilla. Että kyllä semmoinen niin kuin jonkinlainen ehkä sääliostaminen, niin se on jäänyt kyllä. Ja mä oon sitä mieltä kyllä itse, että se on hyvä asia se, että ei sääliksi osteta. En mä ainakaan halua tuolla kun mä oon, että multa sääliksi ostetaan asioita, vaan että niitä ostetaan sen takia, että oikeasti halutaan tai tarvitaan se niin kyllä, asia joo. tai tuote. Et toki jotkut niinku ostaa tukimielessä jonkun. Se on taas ehkä vähän eri vielä, niin kuin sillä, että se ei ole ehkä sääliä enää, vaan se, että haluaa tukea sitä toimintaa. Niin totta. Siinäkin on ehkä vähän kuitenkin eroa. Joo, on. Mitkä on sulla nyt, jos sä ajattelet vaikka mennyttä vuotta, niin sellaisia myydyimpiä tuotteita? No tommoset niinku pitkävartiset selänpesuharjat on kyllä semmonen klassikko, että niitä kyllä menee. Ja sitten on ehkä jonkinlaiset sellaiset niinku muotoillut, kollega sanoi, että erikoisharjat, mutta niinku tarkoittaa tämmöisiä vaikka niinku kissan tai koiran tassun mallisia harjoja tai jotain tällaisia niinku pingismailan muotoisia harjoja, niin kyllä ne on nyt aika hyvin kanssa noussut siihen ja mä luulen, että se jollain tavalla ilmentää tätä designia, mihin nyt vihdoin on täällä Suomessakin ruvettu niinku ymmärtämään sen päälle, että Ruotsissahan ja Tanskassa niin se on ollut pitkään jo niinku se näissä harjatuotteissakin se designi, että ne myös niinku näyttää hyvältä sen lisäksi, että ne on käytännöllisiä. Ja nyt kun meille on tänne tullut muutama puuseppä, jotka on sitten ruvennut tekemään harjapuita, niin ne on sitten sellaisia, että he niinku ymmärtää myös tämän designin päälle. Ja ne hinnat on meille semmosia, että ne pystytään kuitenkin niinku myymään, että ne on kilpailukykyisiä ne hinnat. Ja pystytään niinku myymään niitä aika nuorillekin asiakkaille, ettei ne hinnat mene niinku aivan överiksi. Ja sehän on kaikki hinnat nousee vaan ja myös niin kuin käsityömateriaalien hinnat nousee, joka sitten luo tietysti painetta sille tuotteiden hintojen nostolle, jotta sitten saa myös itselleen siitä työstä jonkinlaisen palkan. Näkyykö se sun mielestä miten tällä hetkellä tuolla markkinoilla? No, nythän tässä just takana on nuo joulumyyjäiset, että nämä joulumyyjäiset oli mulle niinku nyt paras myynnillisesti. Ja vaikea sanoa, että johtuuko se, tai miten paljon se johtuu siitä, että on vaan löytänyt nyt niinku, ja ottanut semmoisia riskipaikkoja, mistä muodostuu hyvä tulos. Ja miten paljon on sitten niinku sillä, että ihmiset edelleen ostaa niinku lahjoja ja nyt nimenomaan tämmöisiä käytännöllisiä lahjoja. Et sanoisin, että ensi kesä varmaan
näyttää aika pitkälti meidän alalla sen, että miten alvin nousut ja muutenkin hintojen nousu tulee näkymään käsityön myynnissä. Et se on kuitenkin, kun ihmiset jää kesälomille, niin silloinhan sitä lompakkoa on totuttu raottaa vähän enemmän. Et nyt on, kun eletään vielä tammikuussa, niin nythän tässä on niinku, sanotaan vielä 3 kuukautta, niin istutaan aika hyvin sen lompakon päälle ja pidetään siitä kaksin käsin kiinni. Joo, ei tyypillisesti alkuvuodesta kyllä hirveästi niin kuin myynnillisesti tapahdu mitään ihmeitä. No ei se on kyllä, että pikemminkin niin kuin mullakin on materiaalitilauksia, että kaikkea erilaisia jouhia, harjapuita, että niitä nyt tässä tilaillaan sitten. Ja tehdään, että sitten on kesällä mitä myydään ja näin. Niin kyllähän se painottuu sinne, ainakin itse olen huomannut, että sinne syyskauteen ja sinne loppuvuoteen, milloin niin kuin tavallaan se tulos tehdään. Että se on loppujen lopuksi vähän surullisenkin lyhyt se aika, missä ajassa se pitäisi sitten se tulos saada. Joo, no sitten on tietysti myös se kesäkausi, se mökkikausi, että eikö sullakin ole noita saunassa tarvittavia, onko siellä sitten peflettiä, kaitaliinaa vai? Ei mulle ei ole niitä, ei ole se. Mulla ei itse asiassa oikein ole sellainen hirveästi ihan mökkeilyyn liittyvää. Joo, koska mulla on se, että mulla on tommosia pitkiä pihaharjoja, tommosia niin kuin mitä sitten ruvetaan tarvitsemaan, kun laitetaan keväällä mökkiä kuntoon, pitää vähän hiekkaa ja ties mitä laittaa. Mitä sä sanoisit sellaisille ihmisille, jotka on kiinnostunut käsitöistä ja ehkä jopa siitä käsityöyrittäjyydestä? Jaa, niin, Suomessahan on tää yrittäjyyteen suhtaudutaan aina, että se on se ensimmäisenä, että no kannattaako nyt ja ehkä mäkin nyt pikkasen varovasti silleen lähtisin käsitöissä liikenteeseen, ainakin että jos yrittäjäksi meinaa. Et jos on vaikka tosi hyvä tekee villasukkia ja sit jotain muita juttuja, niin sille on hyvä kokeilla, että tekee niitä ison läjän ja sitten ottaa joku, niitä on kesällä ja talvella ja aika monena vuoden ajankohtana, niin on halpoja myyntipaikkoja, ihan kirppiksillekin voi mennä kokeilemaan tai minne tahansa, että katsoo, että kiinnostaako ne omat tuotteet sitten riittävästi niin kuin asiakkaita. Ja jos huomaa, että näillä on menekkiä, niin sitten laskee noin liiketoimintasuunnitelmat ja noin, mutta että ei niinkään niin ehkä pidä liikaa jumittua, että mulla ei ollut ekan firman aikana mitään liiketoimintasuunnitelmaa ja se meni silti ihan kivasti. Et nyt vasta mä oon tämän toisen firman aikana, niin mä kävin ton yrittäjän ammattitutkinnon ja siitä on ollut kyllä hyötyä. Ja suosittelen sitä tietysti kaikille. Mutta ilmankin näitä kyllä siis pärjää, että ei se mikään semmoinen itseisarvo ole, että on joku diplomi tai todistus seinällä. Mutta kokeilemalla se selviää ja sitten tietysti se, että jos on vaikka 2 ihmistä, jotka molemmat tekee vähän eri juttuja, niin lyökää viisaat päänne yhteen ja tehkää molemmat niitä juttuja ja lähtekää silleen myymään. Mä ehkä lisäisin siihen vielä sellaisen, että sit pitää uskaltaa hinnoitella ne tuotteet,
ei sillä lailla, että no kun mä nyt vaan tässä näitä huvikseni teen. Että pitää uskaltaa kokeilla sitä, että niin kuin ei lähde myymään alihintaan myöskään. Joo, ja sitä huomaa varsinkin niin tuolla korupuolella aika paljon huomaa tuolla kesäisin, kun kiertää, että siellä on tällaisia Temusta ja Sainista ja näistä tilattuja tämmöisiä koruja. Ja sit niitä myydään jollain 5 eurolla. Ja sitten siinä on se toinen korumyyjä, joka tekee sitä ammatikseen, joka pyytää siitä 30. Ja siinä on erona ensinnäkin se, että ne on sitten hopeasta ne lukot ja kaikki valmistettu. Jolloin se hinta tietysti nousee, mutta siinä on myös se niinku myyjän vastuu. Et jos sä lähdet myymään niinku ammatiksesi, niin sä oot myös vastuussa siitä niinku tuotteen laadusta ja siitä, että et sä voi ihan mitä tahansa tuolla myydä sellaista, mistä ihmiset voi saada allergisia reaktioita tai tollasia. Ja se, että selvitä tosiaan niinku Heidi sanoi, että selvitä sitä hintatasoa, että mitä muut pyytää siitä ja aseta se oma hintataso sitten niinku johonkin siihen keskivaiheelle tai silleen, että ei sen tarvi olla siellä niinku huippuhintojen joukossa, vaan siinä, että sä kuitenkin oikeasti saatkin siitä jotain. Joo, mä itse olen törmännyt tähän esimerkiksi villasukkien kohdalla, että on paljon sitä, että ihmiset neuloo villasukkia niin kuin vähän niin kuin ajankuluksi telkkaria katsoessa ja sitten kun ne myy niitä, niin sit se, että kun se maksaa 15 € semmoinen sukkapari, niin sitten se perustelu on se, että kun mä teen näitä vaan tässä ajankuluksi, mutta sitten kun sillä 15 € tänä päivänä hyvä, kun sä saat ne langat. Niin, no sit tullaan taas aikuisten sukkiin, kyllä. Niin silloin se on niin kuin aika alihintaista, että sitten näkee, että jotkut villasukat maksaa sen 50 aikuisten villasukat, niin Niin, no sit me tullaan taas sit siihen, että teet sä sitä harrastuksena vai teet sä sitä niinku, tavallaan niinku yritystoimintana. Et kyllä mä sen ymmärrän myös, että jos sä oot nopea neuloja ja teet yhdet villasukat illassa ja se on sulle oikeasti semmonen, niinku, että sä tykkää tehdä sitä, siinä samalla vähän stressi purkaantuu, päivän jutut unohtuu, niin okei, ei sun sit välttämättä tarvii niinku saada enempää, että jos sä itse tykkäät siitä, mutta ei sun sen takia myöskään sitten kannata perustaa yritystä. Että sit sun kannattaa oikeasti niinku vaan käydä myymässä jossain kirppiksillä ja joulutapahtumissa silleen, että sä otat siihen samalla vähän aurinkoa tai jotain muuta, luet lehteä. Että se on semmoinen sosiaalinen juttu sit sulle, sä käyt myymässä. Tuleeko sulle vielä tähän loppuun mieleen jotain, mitä sä haluaisit kuulijoille sanoa omasta yrityksestäsi tai käsityöläisyydestä tai jostain, mistä ollaan tässä keskusteltu? No tietysti jos sallin tähän, niin mainostan myös omaa YouTube-kanavaa. Eli YouTubesta löytyy Sweep House-kanava. Olisi kiva, jos kävisitte sitä kurkkimassa. Ja samalla nimellä tietysti sweephouse.fi löytyy mun kotisivut ja käsityöläisestä tai käsityöläisyydestä ylipäätään ja niin se on mun mielestä tosi kiva, että käsityöläisyyttä ja tämmöisiä käsin tehtyjä juttuja, niin niitä on nyt vihdoin ruvettu arvostamaan enemmän. Ja ymmärretään se, että siinä niinku missä joku kiinalainen masina tuottaa 1000 harjaa minuutissa, niin se käsityöläinen tekee sen harjan niinku hitaammin ja ne on isommat kustannukset ja se myös näkyy siinä hinnassa, että ne on tämmöisiä ikään kuin faktoja.
kyllä nämä jokainen tietää, mutta se on aina pitää yrittää muistuttaa myös ihmisille, koska niitä on edelleen ihmisiä, ketkä tulee jossain sanomaan, että onpas kalliita. Eikä ne välttämättä sit ymmärrä sitä, että joku pullasuti, mikä maksaa tällä hetkellä mulla vissiin 10, niin johtuen sen harjapuun hinnasta ja materiaalihinnasta, niin ei siitä niinku sitä todellista voittoa jää mulle kuin joku kahvikupin verran. Et se on mulla myynnissä sen takia, kun niitä kysytään. Mutta muuten toivotan kaikille oikein hyvää vuodenjatkoa ja ennen kaikkea kesään on enää reilu 4 kuukautta aikaa. Että hyvää kesää myös sitä odotellessa. Kiitos Niko, oli oikein mukava jutella sun kanssa käsityöyrittäjyydestä ja käsityöläisyydestä. Ja varmaan aiheesta riittäisi enemmänkin juttua, mutta jätetään vaikka toiseen kertaan. Näin tehdään. Kiitoksia. Hyvä, hei. kiitos. Kiva Niko, kun tulit vieraaksi tähän podcastiin. Mielenkiintoinen keskustelutuokio oli kanssasi. Millaisia ajatuksia teille, hyvät kuulijat, tuli tästä Nikon kanssa käydystä keskustelusta? Ootko sä kova tekee käsitöitä tai tykkääksä sä ostaa itse tehtyjä tuotteita? Kiitos kun kuuntelit tämän jakson. Tässä vaiheessa toivotan mukavaa viikon jatkoa ja palataan asiaan seuraavissa jaksoissa.